Men han låter. Aj! Vaikka on kylmä, tällä hetkellä semmoinen 2 astetta lämmintä. Oh! Niin kyllä täällä sielun lepää. Hetkellä on rauhoittaa. Vai mitä? Eikö se olekin niin? On. Missä sä oot? Mennä. Ei, tuo kamera. Ei sitä voi syödä. Ei voi. Mennä. Artsu. Missä pallo? Pallo? Oh. Ei kun pallo. Pallo siellä on. Tuo pallo tänne. Artsu, missä frisbee? Missä frisbee? Frisbee? Se on ruoka-asia, mä tiedän sen. Mut frisbee on täällä. Sä tiedät senkin. Artsu, frisbee. Joo. Ota kiinni. Tämä on oikein touhuun. On tää nykyaika. Mitäs sitten? No niin, tuolla minä katiska. Sieltä saatiin 10 ahventa tänään. Nyt siellä varmaan on lisää. Siellä se multa. Odottaa saalista. Mut kylmä on oikeesti. Artsu, mennä sisään. Mennä. Kiire. Sisään. Mennä. Kylmä. On oikeesti. Oho, valot. Ovi. Joo. Ah!